niin, moro vaan kaiken. Se on Make täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mä lähinnä pyydän ideoita seuraaviin videoihin. Niin. Eli laittakaa niitä tuonne kommentteihin. Arvostaisi. Yksi idea vaikka per kommentti tai montakin. Ihan sama. Laittakaa jotain niinku semmoista, mitä niinku tekis niinku jatkossa. Tietää. Se voi olla periaatteessa ihan mitä vaan, että vaikka testivideoita sit tai sitten jotain ihan muuta, ehdottakaa. Mut sitten se niinku aihe tavallaan. Mä oon tästäkin ollut aihetta koko videon ajan melkein. Useamman sekunnin. Nimittäin uusi Instagram-kanavalla. Nyt moni varmasti ajattelee, että mitäs helvetti Marjus, miksi sä uuden Instagramin teit? Eihän Instagramia kato kukaan. No, kyllä sitä käyttää. Eli käykää seuraavasti siis tommona. Tili. IG Makean. Mä tuun linkkaamaan ton deskiin, ton Instagramin. Ja seuraava mitä on tulossa, mulla on mielessä itse asiassa yksi video, mutta te voitte ehdottaa lisää. Eli seuraavaksi tulee niinku asiavideo tai tavaran esittelyvideo, mitä mulla on kakkososa. Tai asiavideo osa 2. Katsotaan. Ei kai siinä. Kiitti kun katsoit. Mä nähdään kuule seuraavassa videossa. Se on varmaan.